Nyt ihan kohta tarjoilijat tuomaan teille alkoholittomia ja alkoholillisia juomia. Ja sen jälkeen lähdetään köytä numerottain, niin lähdetään menemään tonne hakemaan sitä ruokaa. Ja sen jälkeen te tuolta toisesta ovesta tuutte sitten tänne. Meillä ei ole numeroita. Niin, eli Amerikea, niin odottaa sitten. Olkaa hyvä. Joo. Pitää Filippaa odottaa. Teitä saa ruokaa. Ei numeroa, ei ruokaa. Pienisti voi soittaakin siinä vielä, soita vaan. Siunataan ruoka. Laitetaan mussukat kädet ristiin ja se kiitos tästä päivästä ja kiitos siitä, että olet antanut näin mahtavan ilman meille. Ja kiitos siitä, että meillä on pitänyt meistä hyvää huolta ja siunaa nämä pöydän antimet, mitä on meille valmistanut. Ja lisä, ei siunaa pelkästään ruokaa, vaan siunaa ne kaikki keskustelut, mitä me saadaan toistemme kanssa käydä tänään. Aamen. When the man loves a woman. Haha, sain teidän huomioon, mutta enpä laula enempää. Mutta tähän tilanteeseen ollaan päästy, kun mies oikeasti rakastaa. Alors, le prince, Aissa, princesse, et le sol, vécu, heureux, potosu. Tätä päivää me ollaan kaikki odotettu 2 vuotta. Ja nyt vihdoin ja viimein me ollaan tässä pisteessä. Gary, laitetaanko bileet pystyyn? And same to English. Wait. We have waiting for this day for 2 years and been preparing for 2 years. So, explanation for that. And Gary, you are behind me. Yes, we can start now. Tervetuloa kaikille. Ja valitettavasti mun suomen kieli on vähän paha, mutta mä ymmärrän aika paljon, mutta tässä slideshow on englanti. Toivottavasti
kaikki ymmärtään something of what I'm speaking of. I'm also terrified, as you probably can see. I have known Philip for more than 20 years, almost like when I first arrived in Finland, I met him and it was like meeting my own brother from the first day. It was quite extraordinary partnership that developed over the last 2 decades, and he's one of the closest people to my heart. So I'm extremely happy for him and Erika and their whole family, extended family, for this wonderful day. So, as you probably know, we are both photographers, and when photographers are together, they never photograph each other, they always photograph other things. So most of the time we are together, we never take pictures of each other. And I was asked to put a slideshow together. So I looked through 100,000 pictures to find pictures of Philip. And I found 25. Okay. As I said, my languages are not very good. In fact, having lived in Canada, England, Finland, and now Nepal, nearly all of those languages. So my language is visual, so it's in pictures, and I hope that the pictures tell you something. Does this... How does this work? Is it going to work only from the computer? Then I can ask somebody to do that. Thank you. Okay. It's just the down button. Yeah. Yeah. Oh, no, it's not the play button. It's the play button. And, oh, sorry. What is wrong with play? It's, yeah. Oh, it's the last part. It's ending. That's true. Yeah, that's why. Okay. Right. Now it works. Maybe it works here too. No, okay, you can. All right, first slide. Yeah. As you know, Philip is a great lover of nature, and sometimes nature appears as Philip. This was maybe 15 years ago, I can't remember, but it was somewhere in Ryttälä, near where he lived. And he's always clowning around, which is what I love. Okay, next slide. He's also a great charmer, and a year and a half ago I was completely out of touch with taking portraits, and I had to do for an organization in Helsinki, and I was very nervous, and we set this up in my apartment. I said, I have a new camera, I have no idea how it works, so can you just pose? And he did this lovely picture. Okay, next. And this, I think, a few years ago, I was asked to take portraits of with iPhone, and I thought, okay, this is also another challenge. So Philip became once again my model for these iPhone pictures, and he's such a handsome guy. He's also an acrobat. When we are out together, the thing that I loved about Philip and about our mutual working experience is that we just find everything we see interesting, absolutely everything. And I think when you see things through a photographer's eyes, everything you look at becomes something
stimulating, and it's a kind of joy of life. You fall in love with everything you see, and you see something beautiful in almost everything that's around you. I can't even remember where this is, but I remember thinking, wow, and this also with his phone. Didn't have his camera with him, so we're now using phones when we don't have cameras. Okay, next. And this was in 2008 when he was 50. Patrick, I think you were at this party too. Yeah. I have no idea what this game was, but it was kind of fun, I seem to remember. Yeah. And this was at a wonderful restaurant not too far from here in Tervakoski, run by an Italian who has since gone home, but he made the most wonderful food and was very wonderful personality. So it was the perfect place for a half-century celebration. Many of you have probably been lucky enough to go to Philip's house and have him cook a meal for you. It's always done with great panache and exquisite organization of tastes and flavors and textures, everything. So he's like a Michelin star cook who hasn't yet been discovered. And this is the morning after. He's so intense with what he does in the food, and it just drains him completely. But he gets so much pleasure out of the love of cooking for his friends. In 1998, I was teaching at Riihimäen kauppaoppilaitos. I was teaching computing. And it's very funny because in 1995, I had never used a computer in my life. So I don't know how I got into a teaching job, teaching computers. But then they asked me to teach Photoshop. And I said to Philip, you know, I've been asked to teach this course. Can you come and support me? And he started with Photoshop. None of us knew much how to work these tools, but we started together, and he went way ahead of me, very fast. He has, as you know, he has designed album covers, he's designed books, he's done almost everything there is to do in design, and he just excels at everything he does in the design field. He says that I am over his shoulder all the time, watching him, but actually, I'm a little bit jealous. When I was a child, I watched a movie called The Matterhorn, and I was fascinated by Swiss people, the countryside, the mountains, and the idea of mountain climbing was a kind of fascination for me, but I was terrified of it. And in this year, there are 3 shots here, and they're mostly about being outdoors, but in this shot, Joel and I and Philip made an attempt on Mont Blanc, and I was so terrified that I wrote a kind of note to my children in case I didn't come back. We almost didn't. But Philip was so calm the whole time. He takes everything, every mountain he climbs, with panache, with style, with care about everyone who's traveling with him. And he makes sure that you're fine and that everything's going well for you. And when things aren't going well, he focuses 100% on making sure that you are back to recovery. I mean, my legs were killing me on the way down. I even lost my tent. How you can lose a tent coming down a mountain, I don't know. But this was in one of the points. What was the name of this one? Le Gautier or something? Or yeah, Tétrousse, Mont Blanc. We'd had a very interesting night, and the weather was changing, and we weren't able to go much higher. But
it was an amazing trip for me. For me, I felt like I had already climbed Mont Blanc. I didn't need to go to the summit. He is also a master of the arts. We have had many exhibitions together in different places, once or twice in my studio in Riihimäki, in Estonia, in various places. We have shown in Oulu and so on. And we're always clowning about and enjoying ourselves. And here he is as a sculpture. You know, there's one kind of person which is also a magician, and I have always looked at Philip as somehow a magician with what he does with food, with what he does with his voice when he's singing, with what he does with his design work, and with what he does with the friends that he gathers around him. And the balloon is, I think, or the bubble is also this wonderful, fragile life we're all living. And it's a kind of joy that here it is. This is the here, this is the now. This is a very precious moment, so enjoy. Another thing that he does is work with wood. He has made many beautiful wood carvings. And they're not just of anything. They are of animals, they are of birds, they are of the nature, they are of mushrooms, they are just many different things. And he just translates them into wood, seemingly effortlessly. And I think it's just so beautiful to see the work, the texture and the wood qualities he chooses. I don't know why he's opening a bottle of wine on the street, but anyway. Maybe it's Vappu. I know nothing about wine. I have to say I'm completely ignorant. I'm always amazed when people know their wines. And I think, you know, what is wrong with my tongue? I just can't tell the difference. I can tell when a wine is good. And I can tell some things about the differences of wines. But when you talk to Philip about wines, he tells you about the grape, he tells you about the region it's grown in, he tells about the dangers of the different climates and what can happen to wine and everything. And he's just so knowledgeable and so wonderfully sharing all of this knowledge he has with you. So it's always a joy to drink with him. No one is perfect. I have sat beside Philip and listened to his road rage and just looked across the seat and thought, what is the matter? He's an excellent driver, and he has very little patience for anyone who is not driving nicely. Okay. If you know Philip, you know that he is an ambassador of Mynton. You never are with Philip without having a Mynton offered to you. And they are very often wet and soggy from being in the car. Okay, next. Yeah, okay. I didn't know there's an eclipse happening. I seem to live in a kind of cloud all the time, and Philip says, do you know there's an eclipse tonight? And we've got to go, or this afternoon, we've got to go and photograph it. So he calls me up. He calls me up when there is revontulet, when there is the northern lights. He calls me up when there's anything special going on in the atmosphere. He seems to be just tuned in to everything that's going on, like he's plugged into the earth, which he is. And, okay, this happens to be my shot. Because they asked me to get pictures, and I couldn't ask him for pictures, so that's my shot. But here he is, and I think we both got quite good shots of that. I think he got much better ones than I did, of course. Next.
He doesn't sleep very much, but when he does, he likes to sleep with chanterelles. I have been mushroom picking. Last year, I was in a very tough place, emotionally, mentally. Philip dragged me into the forest almost every day. We came out with 2, 3, 4 kilos of mushrooms on almost every trip. And it was so healing and so wonderful to be in the forest, deep in the Finnish forests, which are, after all, the lifeblood that we breathe in this land. And we are so lucky, I think, to live in a country that is so rich in its vegetation and its clean air and its well-managed environment. And Philip just takes 100% interest in the things that grow. He will tell you everything that you can eat in the forest. And he has been my teacher for that. I was thinking this shot, we played with this shot with Subag, so Master Chef. This does not look like he's cooking. This is probably the least attractive looking shot of his food you could possibly find. But I think the expression was fun because he gets that kind of pleasure from cooking. Whether he's cooking paella, whether he's cooking for 35 people at a Johanna's celebration or a family party. And it's always that enthusiasm. And he demands that the kitchen be empty when he's cooking. He doesn't want anybody in there. And when people are in there, he's going to me like, Gary. So he loves to be alone and cooking, and he focuses beautifully. Okay. He's also a champion cyclist. And we have this competition in Finland. I don't know if you've ever heard of it, the Tour de Finland. And in France, they have the yellow jersey, but in Finland, it's the red jersey. And he's the winner of the red jersey, at least in my book. Okay, next. He has so many sides, and he has dragged me out to the river to fish. Actually, he's dragged Rebu out to the river to fish. I never catch any fish, but it's fun to go. Huh? Yeah. Okay. Next. A lot of people don't know about his farming skills. Okay, next one. And he's also a very high-risk photographer. There's only 3 meters between him and the bear, but there's 10 years of Photoshop in this picture. He's also a world traveler, and in 2017, he managed to come and visit us in Nepal, and it was a short time. I don't have pictures of our trip, but at that time, my friend Rewati here had bought a new scooter, a little Honda, and we took a 250-kilometer journey, the two of us, on this Honda, on roads which are falling apart, to Pokhara together. I think it was raining very heavily when we started. But anyway, this is towards the end of his trip, that much I know, because the date was on the picture. And as you can see from the flags, it's Nepal. Yeah. Yeah, this picture more or less speaks for itself. I think it sums him up. When we're out together, he finds everything he's looking at worth photographing. Next one. The joys of summer. Yeah. Okay, next shot. Did we miss a shot? There's one shot missing. Wait a second.
Did we do this? No, I think we skipped it. Minton Ambassador? After Minton Ambassador? What is that? This is the moon as seen from Mont Blanc. When I decided to put this photo in, Subag said to me, this little boy here, he said to me, "Are you sure that's going to be okay at the wedding?" And I said, "Yes, certainly. I don't see what's wrong." Okay, that's it. Wait a second. Yeah. Did we skip it? Somehow it skipped, didn't it? Yeah. Yeah. Okay, thank you very much. This didn't do anything. I don't know who's taking it. Onks nyt? Joo, ei istu vaan sinne. Okei, tuot sen mikki. Se vaan. Eikö sulla on siinä se mikki? Meinaat se? Tarviiko sitä juuri? Ja seuraavaksi niin Essi laulaa meille vielä uudestaan sen saman laulun, jonka hän lauloi siellä kirkossa. No niin. Joo, mä yhdellä kädellä osaan. Sä joudut pitää, onko se ihan ok? Joo, no niin. Mä veikkaan, että tässä kohtaa voi ehkä ruksia sen teknisiä ongelmia sieltä, mutta... Se on kaikista sanoista suurin, se on kirkas ja ihmeellinen. Se on kaikista sanoista kaunein, kaikkein pieninkin ymmärtää sen. Yksi sana ja vuoria siirtyy, yksi sana luo historiaa. Yksi sana, kun sydämen piirtyy, ilon hauraan se kukkimaan saa. Se on rakkaus, se on rakkaus. Se on kaikista sanoista suurin. Se on alku ja matkamme pää. Se on rakkaus. Se on rakkaus. Se on kaikista sanoista kaunein. Halki aikojen soimaan se jää. Se on kaikista sanoista herkin, ja sen arkakin lausua voi. Se on sydämen piirtänyt merkin, nyt se kaikilla kielillä soi. Yksi sana ja kaikki on toisin, sana särkyneen voi parantaa. Kuinka sanan tuon lausua voisin, kun se sydämen syttymään saa. Se on rakkaus, se on rakkaus. Se on kaikista sanoista suurin. Se on alku ja matkamme pää. Se on rakkaus, se on rakkaus. Se on kaikista
Se on vahva ja muuttumaton. Se on tie, se on salaisuus Herran. Kaiken antanut meille hän on. Sillä sanalla hän pyytää meitä. Olet kutsuttu rakastamaan. Kulje luottaen uusia teitä. Sydän kiitosta on tulvillaan. Se on rakkaus. Se on rakkaus. Se on kaikista sanoista suurin. Se on alku ja matkamme pää. Se on rakkaus. Se on rakkaus. Se on kaikista sanoista kaunein. Halki aikojen soimaan se jää. All right. So after the speech of Philip, best friend in Finland, maybe I'm hoping I don't breaking any news here, but I can introduce myself as the best Swiss friend. So there is no competition, Gary. No competition. And Erika, I'll probably not scare you because it's too late anyway. And because I'm sure by now you know pretty much of the beast, so you're gonna have to deal with. So, are you okay, Gary? Yeah, I don't know how to do it. We'll do one slide. Okay, we do one. Okay. Maybe I can try with the... No, it won't work. Okay, well then. This. I would like to put people's mind at ease. I selected the photos so that it don't last a surprise. That's what he thinks. Anyway, so, you know, Philip and I, we know each other forever. Actually, we grew up in the same church. And I would say we know each other well for 46 years. So who can grab or can actually brag about going to a wedding where the groom is the guy you know for 46 years? I mean, there is something wrong in here, but I mean... So it's scary, but it's also impressive and touching, I would say. For many reasons. One is because we are very different, Philip and I, and we also evolved differently over time, and we had also geographical distance, but, you know, nothing actually touch our friendship. And I would say that, not being too spiritual here, but it reminds me a little bit of God's love. It remains intact, whatever happens. Yeah. So that's the beauty. So here, that's 76 probably. And so 76, most of you were not born, but it's okay. And as you can see on the picture, we haven't changed. We both have the fro, or at least Philip still does. And next picture, if I may. Gary, that's you. Gary, it's you. That's complicated. Huh? We love to dance. I mean, he loved to actually tease me about me being afraid of verticals, and here you're
you see through this passage. I can climb, but I mean, I have an issue with vertical. So he loved to dance and dance around me and make me scared. That's what he does. Next. So we didn't change. So, yeah, we didn't change, obviously, but Switzerland did, because there is way less snow, like there is less hair on my head, but next. So, but it's impressive to see how it disappeared over time. The snow disappeared over time. I mean, if you look back at the pictures, that's scary. Back to Philip, a great sportsman. You've heard it already. He would climb, hike, run forever. Next. And also next. And that's we've done pretty scary things together at 16, 18 years old. There was a fantastic time. And this sportman's, actually you could put the next, certainly. Actually, there is probably something to do to avoid the manipulation here. I don't know if someone knows, but anyway, the sportman actually would start his training very early in the morning. I call it Philip early because he hated to wake up in the morning. It was terrible. So we sometimes slept in the same room, either at his parents or my parents. And after long evenings, and you would never hear the wake-up call, ever. Never, ever hear the wake-up call. So I was technically getting up later because I had a moped. He had to take the bus. But I had always to go up and stop this alarm clock before getting deaf. So that was, he wouldn't move a finger anyway. I had to do it. Interestingly, so I think it is probably how he became this famous runner known all over Switzerland that you can see here, because he almost systematically missed the bus in the morning to go to work. So he would run after the bus, hoping to catch it up at the next stop. And maybe he didn't, and he would run until the next stop. And at the end of the day, he would probably never ending running, and ending at work, having run all the way down. So that's the way, actually, he probably, I mean, looking behind, I think it was to make sure he would be ahead of his workout. And so I would never had a chance to win the race when we would run. So in that regard, oh no, you're too early, but it's okay. In that regard, Philip had a clear competitive advantage on me and my moped. But fortunately, I had some in my favor. Now, Erica, this is something you may know, but stress has a strong effect on Philip. And at least it has a strong effect on his bladder. And at any start of a race, he was totally defocused and wondering where he could find a spot to distress his bladder. It was a ritual. Every time it was the same story. It was so funny. And on the top of it, he couldn't do anything if someone was looking at him. So I tell you, you have a beginning of a race with 100 people, 1,000 people. Good luck. So I don't have any picture, unfortunately. I have others, but I cannot show them here tonight.
So Philip, you were 18, I was 16. We started hiking, and you still are my old brother. And sorry. It's an old story, it's a lot of stories. Anyway, so he introduced me to many things, many activities, sports. We had a lot of fun, a lot of fights. My reading on Philip's ability to go up in the mountains is a bit different than yours, Gary, but we will get there, But anyway, we had a lot of fights. I don't remember how many times we had fights while we were climbing or hiking. So I cannot mention all the episodes, it would be too long. But at least we were able to bring a new generation with us. Your son, my daughter here in the middle. Next, you can go as well. So thank you, Philip. I said thank you, Philip. Just pay attention for that. That was great. However, though, you were not able to succeed teaching me how to make a knot. That was your big downside, or my downside. I'm a left-handed guy, by the way. Just for the audience, huh? Knots. A knot. Oh, really? A knot. Yeah, I'm terrible at knots. When you need to make knots when you play with a rope. Okay, so despite all you've taught me, you taught me not to trust you in some aspects, such as the notion of time. The notion of time. Philip, you have your own concept of measurements, which the entire world doesn't understand, and vice versa. That's the artist's challenge, I suppose. Next. It doesn't consider minutes or hours, for instance. Philip would be totally against the quote, timing is everything. It's out of the picture, which led us to sometimes finish an expedition at night. At night, you never do this in the mountains, or arrive half a day later to work, coming back from the mountains. The notion of distance, another one. Philip's line would be, when you love, you don't count. Who cares? Whatever the distance is, doesn't matter. And then, thank you. That's the guy. Look at this in the back. So, an objective appreciation of weather condition. That's something Philip doesn't know. His line would be, after the rain comes the sun. Who cares? Tricky, huh? When you do mountaineering, it's a lot thing to do. So, Philip could see a blue sky at any time, despite rain or snow. There would be, or clouds, or fog. It's a positive spirit. In an old example, it's a positive spirit. Looking back, we both know, God has been good and saved us many more times that we haven't noticed in doing what we've done. So Erica, Philip, can you go to the next one? Because it's a beautiful picture. That's the last one. Thank you for being with me. Yeah. So that's one of, it was 2016, this one. And it was a beautiful day. We had a fantastic experience. And Erica, Philip, it's fantastic to be here with you and celebrate. We're very, very glad to be able to do that. And with Muriel.
and to realize God always offers a new start to the ones who are looking for Him, and you've done that. You've looked for Him. So that's why what you started to do, that's a fantastic step, and this is what our wishing for you, that you too continue to do a new start with Him all the way. Things change in life, but He doesn't. He remains the same, and He's trustworthy. Voilà. Merci pour votre temps. Thank you for your time. Okei, kaikki osaa, eikö? Kuka ei osaa? Arvasin. Kun kysyy oikealla lailla, niin saa oikean vastauksen. Hei, ja tähän liittyy sitten helppo askel. Te voitte, meillä on pieniä koreografioita, mutta se perusaskel on se, että vasen ja oikea jalka niin vuorottaa. Pitäkää mielessä, älkää yrittäkö hinkata. Ja sitten niijaus joka välissä. Tää on se. Katsokaa kuinka sulavaa, eikö? Suomalaisillakin miehillä näin sulavaa. Okei. Ja hei, nyt kaikki yhdessä, ottakaa sitä aina. Ympäriä. Joo, ja Erika ja Filip tulee kans tänne meidän kanssa. Ja sitten kun tulee se hai hai, niin sitten mies voi pistää sormensa naisen pään yläpuolelle.
Mies panee sormen naisen pää yläpuolelle ja nainen pyörii siinä alla. Veli, muista. Hai. Näin, ja hän pyörii. En mä muista näitä sanoja. Ei on tartekaan. Okei, kiitos. Se siiti quendi nesponono. Se siiti quendi nesponono sam. Se siiti quendi nesponono sam. Se siiti quendi nesponono. Se siiti quendi nesponono. Se siiti quendi nesponono sam. Se siiti quendi nesponono sam. Se siiti quendi nesponono. Se siiti quendi nesponono. Se siiti quendi nesponono sam. Se siiti quendi nesponono sam. Se siiti quendi nati. Hai. Se siiti quendi nesponono sam. Se siiti quendi nati. Hai. Nesponono sam. Se siiti quendi nesponono sam. Se siiti quendi nesponono. Se siiti quendi nesponono. Se siiti quendi nesponono sam. Se siiti quendi nesponono sam. Se siiti quendi nesponono. Se siiti quendi nesponono. Se siiti quendi nesponono sam. Se siiti quendi nesponono sam. Se siiti quendi nati. Hai. Nesponono sam. Se siiti quendi nesponono sam. Se siiti quendi nati. Hai. Nesponono sam. Se siiti quendi nesponono sam. Se siiti quendi nesponono. Se siiti quendi nesponono. Se siiti quendi nesponono sam. Se siiti quendi nesponono sam. Se siiti quendi nati. Hai. Nesponono sam. Se siiti quendi nesponono sam. Se siiti quendi nati. Hai. Nesponono sam. Se siiti quendi nesponono sam. Se siiti Kiitos! Ihanaa olla vihdoin täällä. Tätä päivää on odotettu ehkä se 3 vuotta. Mekot ostettiin 2,5 vuotta sitten. Aika rohkeata olettaa, että edelleen mahtuu siihen, mutta tässä ollaan. Ja sen voi laittaa muuten päälle. Paina playtä, niin sitten se lähtee. Ei tarvitse katsoa yhtä kuvaa koko ajan. Noniin. Ja mä en voisi olla onnellisempi siitä, että tämä päivä on tullut. Ja mä saan olla täällä todistamassa teidän suurta hetkeä. Erika, älä jännitä, ei siellä tule mitään pahaa. Voit hengittää. Mun sydän pakahtuu, kun mä katon teitä ja kun mä katon sitä rakkautta, sitä onnea, mikä teistä loistaa. Ja se on jotain ihan mieletöntä se, että se näkyy niin kuin kilometrien päähän. Ja tänään on teidän päivä. Me ollaan täällä juhlimassa teitä ja voin kuvitella, että kaikki on samaa mieltä siitä, että tämä on ihan mahtava päivä ja Erika ja Filip ansaitsee kaiken sen onnen ja ilon, mitä tähän päivään kuuluu. Mä otin muistilapun mukaan, mä näytän sen ja mä jätän sen Erika ja Filip teille. Siinä lukee englanniksi, että a good marriage is when
is one where each partner secretly suspects they got the better deal. Ja vapaasti suomennettuna se tarkoittaa, että hyvä avioliitto on semmoinen, missä kumpikin puolisoista salaa epäilee, että nyt mulla kyllä kävi parempi munkki, että mä sain niinku paremman diilin tässä suhteessa. Ja yleensä en niinkään perusta noista inspirational quoteista, eikä ne niinku mun mielestä oikein ole niinku semmoisia todenperäisiä, mutta tämän kyllä allekirjoitan ihan täysin, kun mä katon teitä. Ja te olette molemmat osoittanut sanoilla ja teoilla sen, että te rakastatte toisianne. Te rakastatte toisianne aidosti ja pyyteettömästi. Oli ne rakkauden osoitukset sit iltapala takkatulen ääreen tarjoiltuna monessa osassa ja villasukkien pukemista jalkoihin asti tai pölyjen pyyhkimistä toisen kivikokoelmasta. Niitä on paljon, se vie aikaa. Niin ne teot, se rakkauden osoitus on ihan jokapäiväistä. Ja sä oot Erika mulle kertonut siitä, miten Filip sua kohtelee. Sä oot sanottanut sen rakkauden, mitä sä saat ihan joka päivä kokea siinä teidän suhteessa. Ja sen lisäksi mä oon Filip nähnyt, miten sä kohtelet mun Erikaa. Sä kohtelet Erikaa niin kuin prinsessaa. Sä laitat takin päälle, sä avaat oven ja ne on todella pieniä isoja tekoja. Mutta ne ei kestänyt niin kuin muutamaa kertaa, vaan ne jatkuu ihan edelleen. Ne on jokapäiväisiä. Ja se on just se, miten mä haluan sen asian olevan. Ja mun mielestä hienointa on se, että sun välittäminen ulottuu myös muihin ihmisiin. Se on aitoa. Se ei ole teeskenneltyä eikä se ole niin kuin väkinäistä, vaan se tulee ihan suoraan sydämestä. Ja Erika ja Filip, mun sydän iloitsee siitä, että te olette onnistunut siinä, mitä moni ihminen täällä maan päällä toivoo löytävänsä, missä moni ihminen toivoo onnistuvansa. Ei ole itsestäänselvyys, että löytää ihmisen, jonka kanssa haluaa jakaa arjen. Ei ole itsestäänselvyys, että löytää jonkun, kenen kanssa haluaa mennä sateella sienimetsään tai vaeltamaan sinne Alpeille tai esimerkiksi kiertämään kirppareita etsien niitä aarteita. Ja te olette löytänyt sen aarteen, kun te olette löytänyt toisenne. Ja mä haluan toivottaa teille onnea, ikuista rakkautta, ihan ääretöntä ymmärrystä toinen toista kohtaan, loputonta anteeksantoa niin hyvinä kuin huonoina päivinä. Ja tänään juhlitaan yhdessä ja isosti teidän päivää. Niitä kuvia vielä tulee, ne oli näköjään aika hitaalla tahdilla, mutta joo, onneksi olkoon. Vaikka minä voisin vuoret siirtää, enkeleiden kieltä puhuisin, mitä muuta olisin kuin tyhjä kulkunen, jos rakkautta tuntisin mä en. Sillä rakkaus on väkevämpi kuolema. Sitä eivät suuret vedetkään voi sammuttaa. Sillä rakkaus on lahja Jumalan. Vaikka minä saisin kaiken tiedon, kaikki salaisuudet tuntisin, mitä muuta olisin kuin tyhjä kulkunen, jos rakkautta tuntisin mä en. Sillä rakkaus on väkevämpi kuolema.
eivät suuret vedetkään voi sammuttaa, sillä rakkaus on lahja Jumalan. Jeesus, sinä lähde kaiken hyvän. Sinä tunnet meistä jokaisen. Tule keskellemme nyt lahjojasi ja anna meille voimaa rakastaa. Sillä rakkaus on väkevämpi kuolemaa. Sitä eivät suuret vedetkään voi sammuttaa, sillä rakkaus on lahja Jumalan. Sillä rakkaus on lahja Jumalan. Ja se mitä nyt puhun on jotain semmoista, mitä me on treenattu tuossa kymmenkunta viimeiset vuotta suurin piirtein. Ja sitten Filipin olen tuntenut, kauaksi me on tunnettu, 20 vuotta vai? 30, joo. Ja Eerikan sitten vähän vähemmän, että 2-3 vuotta. Ja nyt olen huolissani vähän siitä, että kun kallistun Filipin puolen, niin on ratkaisun tietyllä tavalla, että Eerika joutuu olemaan tässä kyllä vahvasti mukana. Ja se mitä kerron, niin lähden nyt tarinalla, joka kertoo 4-vuotiaasta pojasta, joka oli hyvin vihainen äidilleen, koska äiti on tullut raskaaksi. Ja hän oli potkia, huusi ja ärjyi siellä kotona. Ja sitten isä sanoi, että kuule, että kun lapsi syntyy, pääsit ihan ekana mun kanssa katsomaan sitä lasta. Ja niin siinä sitten kävi, että kun lapsi syntyi, niin sitä mentiin synnytyssairaalaan ja sehän tuodaan sen lasin taakse se pienokainen käärylä ja poika oli kauhean innoissaan, kunnes huomasi, että sillä oli semmoinen ranneke tässä kädessä. Pelkele, se on käynyt jo Sälkän niemessä. Ja And I shortly explain this in English because it's an easier to understand what I'm speaking in Finnish. That was a bad idea. Okay, there was a 4-year-old boy, who was very kind of envy beforehand because his mother get pregnant and he was going to have another baby to the home. And he was angry, I was kicking and so till his father said to him that, well, when the child is born, you are the first one with me who we will see him. And so the child was born and father and the son went to the hospital and the boy was very eager, wow, this baby. But then he noticed that he has some kind of, mikä on ranneke, fräck? Yeah, in his hand and he got kind of mad. Fuck! He's been already in Disneyland. Okay. And the point I'm speaking today is that the emotions comes from the interpretations. Ja kuten huomaatte, niin tässä tarinassa niin se tulkinta, mitä se poika teki siitä, ne synnytti hänen tunteensa. Me tiedetään, että ne tunteet ei ollut ihan niin kuin, tai ne oli toki sen tulkinnan mukaisia, mutta ei, se tulkinta ei ollut oikea siitä tilanteesta. Nyt kysyn käsi sydämelle, kuka teistä on joskus suuttunut ihan valtavasti kumppanilleen tai jollekin muulle, ja sitten huomannut tunnin tai parin kuluttua, että minun tulkintani tilanteesta oli ihan väärä. Kuka se on? Kas kummaa. No niin, sitten me ollaan jo juonessa mukana. Kerron yhden tarinan erästä pariskunnasta, joka tällä pojalla tai miehellä oli tapana tuoda lahjoja vaimolle. Ja hän toi aina kukkia ja uskalsi ostaa vaatteita, mikä ei välttämättä kauhean fiksua. Ja aina kun hän toi vaatteita, niin tämä vaimo siirsi ne vaan syrjään. Ei koskaan kiittänyt, vaan siirsi ne aina syrjään.
Ja myöhemmin kävi ilmi, mistä se johtui. Nimittäin se lapsuuden kodissa tämä äiti tai tämä aviovaimo, eli silloin pieni tyttö, hänelle annettiin aina lahjoja, kun haluttiin päästä hänestä eroon. Eli kun äiti ja isä halusi lähteä jonnekin, niin karkkia tai jotain muuta. Ja se tulkinta jäi tuon niin kuin elämään todellisuutena sisälle, että aina kun tulee lahjoja, niin minusta halutaan päästä eroon. Ja tämä kysymys siitä, että mitä me tulkitsemme toisesta, niin synnyttää meidän tunteemme ja meidän toimintaan, on se pointti. Ja täällä on paljon kerrottu jo Filipistä ja vaikka Filipin erilaista sienistä, jotka on ihan siellä metsässä tai jotka hän itse sitten veissää. Mutta hän tuo usein sieniä kotiin, kantarelle, ja sinne kun menee, niin usein laatikollinen siellä jossakin eteisen pöydällä. Ja nyt mä haluaisin kysyä teiltä, että te, jotka olette parittomissa pöydissä, niin miettikää, että mikä on positiivinen tulkinta Eerikalla, kun hän näkee ne sienet, joita Filip tuo kotiin. Ja mikä on negatiivinen tulkinta, kun Filip tuo kantarelle ja ison läjän sisään. Mikä voi olla Eerikan negatiivinen tulkinta siitä tilanteesta? No niin, jutelkaapa vähän siinä. Eli parittomat miettii, kun Filip tuo kantarelle ja kotiin, mikä on se positiivinen tulkinta tästä teosta, ja parilliset, mikä on se negatiivinen tulkinta tästä teosta. Aikaa 15 sekuntia. Alkaa nyt. Okei. Ennen kuin kysyn teitä, niin kysytään Filipiltä. Filip, herätys. Kun tuot kantarelle ja kotiin, miksi tuot niitä? Missä tarkoituksessa? Et haluat Eerikalle. Okei, sanokaa joku negatiivinen tulkinta, mitä voi olla siitä, kun Filip tuo kantarelle ja kotiin. Minä voin sanoa. No niin. Etkö näistä ruokaa, kun minä katson matsia? Aika hyvä, joo. Että se vapauttaa matsin katsomisen, se on vaihtokauppa. Okei, hyvä. Heitäs positiivinen tulkinta. Kuulimme jo yhden, niin kuin Filip sanoi, on muita positiivisia tulkintoja. Ilmasta ruokaa. Hyvä, kyllä. Olisiko vielä? Okei. Mutta huomaa, että se pointti on se, että kun on joku tilanne, niin me voimme tulkita sitä kovin eri tavalla. Ja usein positiivisesti tai negatiivisesti. Ja kyllähän tästä kantarellistakin voi olla paljon negatiivisia tulkintoja. Ehkä hän tuo jotain semmoisia myrkytettyjä sieniä, taikka sitten hän tuo niitä kopiosieniä, pikkasen enemmän keltaisia kuin ne tavalliset kantaret, tai punaisempia, ne on pahan makuisia ja on ollut huono päivä ja Filip haluaa maksaa jotain takaisin tuomalla epämiellyttäviä sieniä syötäväksi. Okei, otetaan toinen esimerkki. Me huomaamme, olemme tässä kuulleet, kuinka monitaitoinen Filip on. Ja jos me ajattelemme vaikkapa tätä Filipin taitoa, vaikkapa veistää, jonka me tiedämme, jokainen hän tekee näitä eläimiä, joista näimme jo kuvia. Ja sitten kun hän tekee näitä eläimiä ja sitten hän näyttää niitä Eerikalle, että katsoppa tätä, niin mikä on Eerikan taas positiivinen tulkinta ja negatiivinen tulkinta? Mikä voisi olla? Keskustelu alkaa nyt. Positiivinen ja negatiivinen tulkinta siitä, että hän tuo näitä kauniita veistoksiaan Eerikalle nähtäväksi.
Joo, mulla on täällä semmoinen yksi. Mitä? Hei, okei. Täällä soitti joku Jeesus. Ja sanoi niille pariskunnalle, että hän on uskollinen. Onko hän ennen soitellut teille? Ei ole, joo. Okei. Mutta hän on uskollinen, sen halusi vaan sanoa, joo. Okei, mutta positiivinen tulkinta tästä veistämisestä. Onko Myllärisellä taas negatiivinen tulkinta mielessä? Hyvä, entä positiivinen? Mikä se on positiivinen tulkinta, kun Filip näyttää hienoa ahmaa tai ilvestä tai muuta eläintä, joka on veistänyt? Kyllä, kyllä. Onko muuta? Totta. On kiitollinen siitä, että kaikki sormet on tallella. Sitten, mitä? Niin, ihan totta, joo. Ja se voi olla taas sekä positiivinen tulkinta, siitä voi tulla tai negatiivinen. Okei, mutta ymmärrätte, pointti on siis siinä, että yksi kaikkein hankalimpia, haasteellisempia kysymyksiä parisuhteessa on se, kuinka me tulkitsemme, mitä toinen tekee, toinen sanoo. Ja tähän liittyy se, että jos meillä on ikäviä kokemuksia paljon, meillä on negatiivinen perustulkinta. Eli tekeehän melkein mitä tahansa, niin siinä on kuitenkin joku koira haudattuna tai ei mitään tarkoita, vaan hän tekee sitä vaan lepyttääkseen tai jostain muusta syystä. Tai sitten positiivinen tulkinta, että hän oikeasti välittää minusta ja oikeasti rakastaa minua. Ja nyt jutelkaapa ihan hetki vielä siitä, että joku semmoinen keisi, missä te olette tehneet negatiivisen tulkinnan. Ihan nimetkää se ja sitten myöhemmin olette huomanneet, että tulkintani olikin väärä. On se kumppanuus tai opettaja tai ystävä, jonka tekemisestä olette tehneet negatiivisen tulkinnan. Ja keskustelu alkaa nyt. Okei, kiitoksia. Se jotenkin, miten tämä tilanne ratkaistaan, koska me eletään näiden tulkintojen maailmassa? Mitä me teemme, kun me huomaamme, että me olemme tulkineet väärin jonkun tilanteen ja se herättää negatiivisia tunteita, taikka positiivisesta nyt ei paljon niin kuin valittamistakaan, mutta negatiivisen tulkinnan tilanteessa niin täytyy vaan kertoa, mitä minä tarkoitin. Tai toisen täytyy kysyä, mitä sinä tarkoitit. Se on aivan liian yksinkertainen ollakseen totta, mutta sillä tavalla se toimii, koska kun tulee se tulkinta, se menee tunteisiin ja sitten se menee meidän toimintaamme, niin on parempi, jos toinen tulee paha mieli, niin kysyä, että miten sinä sen tulkitsit, miten sinä ymmärsit, mitä minä sanoin. Ja sitä kautta se tilanne lähtee ratkeamaan. Ja tämä on jännä juttu, että jos me ajatellaan Filipin tai kenen tahansa uskon elämä, on ihan samasta asiasta kysymys. Aina kun me epäilemme vaikkapa sitä, että Jumala ei ole uskollinen tai epäilemme Jumalan uskollisuutta, niin se on väärä tulkinta Jumalasta. Tai kun me tulkitsemme, että Jumala ei enää rakasta minua, se on väärä tulkinta Jumalasta. Syvimmältään ja syvimmällä tasolla epäusko ja epäilys on kysymys siitä, että meillä on väärä tulkinta Jumalasta. Ja sitten me katsomme Raamatusta, mikä on se
oikea tulkinta Jumalasta. Ja huomaamme vaikkapa, että jos siellä kerrotaan, että sitä, joka minun tyköni tulee, minä en heitä ulos. Jos minä sitä epäilen, Jumala ei ole sellainen, Jeesus ei ole sellainen. Se on negatiivinen tulkinta Jeesuksesta. Ja positiivinen tulkinta Jeesuksesta on se, että hän todella on, mitä hän sanoo, että hän ei heitä minua ulos. Ja sillä tavalla, kun me jotenkin tajuamme, että tämäkin on niin kuin tulkintakysymys, että me teemme väärällä tulkinnalla Jumalasta tai Jeesuksesta toisenlainen kuin mitä hän on. Ja silloin kun me suostumme siihen Jumalan ikään kuin sanaan tai tulkintaan, niin silloin se usko ikään kuin vahvistuu ja kasvaa. Ja näiden ajatusten myötä haluan jättää Filipille ja Erikalle aina tarvittaessa tsekatkaa toisen tulkinta. Aina kun tulee kielteisiä tunteita, epämääräinen olo, hei, mitä sen oikeastaan tarkoitit? Ja sitten kun päästään oikean tulkinnan lähteille, niin jälleen huomataan, että hei, tai toivottavasti huomataan, että hän rakastaa sittenkin minua ja minun tulkintani vain oli väärä. Näillä ajatuksella siunausta matkallenne, ja hän on uskollinen. Mitä ne tytöt täällä puuhailee? Onko kivat häät? Vau! Wow. No hyvät ystävät, vielä muutama ajatus. Meidän kuoron valmistama 3. laulu meiltä varastettiin, mutta sittenhän tulikin ihan mahtava spektaakkeli. Saatiin loistava solisti ja siihen sitten vielä stemmoja päälle. Jotenka kuoro voitte nauttia. Me emme varmaan enää tässä kohtaa laula. Mä haluan muutaman muiston tuoda vielä Filipistä ja Eerikasta, koska niin kuin sanoin, niin kaiken takana on EtCetera&Pekka. Se oli varmaan 90-luvun loppu, kun Filip tuli semmoinen arka ulkomaalainen, sveitsiläinen kaveri, joku kuvaaja tulee kuoroon, ja mä totesin, että sehän laulaa ihan ok, ja sitten me otettiin mukaan. Otetaan poikaparka mukaan. Mutta sitten mä huomasin aika pian, että siinähän on aikamoinen tapaus. Ei ole ihan mikään tavallinen tyyppi. Mä huomasin, että siinä on ihan selkeästi tämmöinen niin kuin elämäntapa hippi, tai luonnonlapsi, tai oma elämänsä intiaani, tai jotain tämmöistä. Koska jossain kohtaa muistan, kun oltiin menossa jonnekin kirkkoon laulamaan, niin yksi vetää paljaa jaloa. Se oli Filip. Ja yhä tänäkin päivänä kesken konserttiin, niin hei, missä Filip? Se on valokuvaamassa. Kaikkea tämmöistä hauskaa. Filip on jotenkin semmoinen niinku, tavallaan niinku täynnä yllätyksiä. Ja aika pian mä huomasin, että aikamoinen taiteilija on kyseessä. Mä on sitten, kun mä sen huomasin, niin käytännössä kaikki levyn kanteni on Filipin tuotantoa. Lähestulkoon kaikki. Ja siihen liittyy vielä tämä, mä järjestän aina, että me pidetään palavereja Filipin luona, koska yleensä ne palaverit päättyy sieniateriaan. Ja Filipillä on sitten sellainen jännä tapa löytää itsensä kummallisiin tilanteisiin. Pakko kertoa muutama juttu, joka kertoo ehkä pikkasen Filipistä. Me oltiin siellä Saranskin, Kazanin, Joshkarolan reissulla, sillä pitkällä Venäjän reissulla. Niin tämmöinen joku ihan pieni juttu jäi mieleen, että me ollaan punaisella torilla. Ja sitten ollaan menossa, onko kaikki mukana? Hei, missä Filip? Kaikki kääntyi kattoo, missä Filip? Arvatkaa, mitä se on tekemässä. Se on kuvaamassa siellä keskellä punaista toria. Se on asettelemassa puna-armeijan sotilaita oikeaan asentoon, että se ottaa kuvia siellä. Sitten me oltiin Saranskin torilla. Totta kai se kulkee ympärinsä sen kameransa kanssa. Ja sieltä me käveltiin sitten sinne yliopistolle, missä oli konsertti. Ja yhtäkkiä joku kysyi, missä Filip? Missä Filip? Ei ole missään. Missä se oli meidän ainoa tenori vielä? Missä se voi olla? Ei voitu muuta kuin sitten vaan jatkaa ja toivoa, että se tulee. Se tuli just ennen konserttia ja kertoi, että Millisi nappas kiinni. Ne katsoivat, että joku kaveri pyörii siellä pitkin toria ja ne luulivat, että se oli tšetšeeniterroristi ja ottivat sen kiinni. Ja päästivät sitten hänet. Tämmöisiä sattuu vain Filipille.
Ja sitten kun se kaiken lisäksi on tämmöinen vähän ekstreeminen mies, nämä kaikki vuoristokiipeilyt. Minä on siis elämäni ainoa vuoristokiipeilyn tehnyt Filipin kanssa Juravuoristossa. Hän sanoi, että ei mitään hätää, minä menen edellä ja se tulee sinä perässä. Siellä mä sitten roikuu ja Filip kiskoo mua sitten sinne ylös ja ei mitään hätää. Ja jälkikäteen se sanoi, että olit sä kyllä aika painava. Tästä tuli vielä mieleen nyt, kun Filip meni sitten ottamaan pohjalaisen vaimo. Ja kyllähän te tiedätte Pohjanmaan suuret vuoristot. Tämmöinen kyllä jäänyt mieleen, kun me ajettiin Lapuan ohi. Ja joku sanoi, että hei kattokas, tuolla on Pohjanmaan korkein kohta. Simpsiovuori. Mä muistan sen hetken, kun Filip hyppäsi pystyyn. Vuori, missä? Ja sitten me yritettiin sanoa, että kato, tossa toi on se korkea paikka. Ja muistan aina Filip katsoi vähän aikaa. Sitten sanoi selvällä suomen kielellä, että huimaa. Joo. Eerikasta mulla ei niin paljon muistoja tietenkään ole, kun Eerikalla on vähemmän aikaa, mutta se, mikä oli aika hauskaa siinä Eerikan tulossa EtCetera-kuoroon. Tiedättekö mitä? Se kävi pyrkimässä väärään kuoroon. Se oli pyrkimässä jakarandaan. Ja se tuli meidän pääsykokeeseen. Mä totesin, että nyt kyllä Likka laulaa kyllä niin hyvin, että minä en soita Pekka Nymanille jakarandaan. Että pidän tämän omana tietonani ja siitä se lähti. Totesin, että musikaalisuutta riittää ja lauluääntä ja jotenkin totesin, että aika semmoinen niin kuin aikaansaavan oloinen tapaus. Ja mä luulen, että tuosta tulee aika hyvä mätsi. Voisin kyllä kuvitella. Mutta Filip on sveitsiläinen ja onko sille kukaan varoittanut, että on pohjalainen vaimo. Kun mä mietin, että jotain haluan sanoa, niin vaimo mua varoitti kotona, että et sitten mitään typeriä vitsejä. Ainakaan sitä kamelivitsiä et kerro. Ja mä lupasin, että en kerro kamelivitsiä, että sitä ei tule. En kerro, oo ihan rauhassa, en kerro. Mutta oottehan sen kuulleet sen, kun pohjalaispariskunta oli häissä ja sitten mieheltä kysyttiin, että tahdotko sinä. Ennen kuin se ehti mitään todeta, niin emäntä totesi, juu, kyllä se tahtoo ja se onkin viimeinen kerta, että se jotain tahtoo. Ja ei maha mitään, nimittäin tuli semmoinen, se välähdyksen omaisena tuli mieleen, kun mä soitin tässä viikko pari sitten Filipille. Me tehdään taas levyn kanttaja. Ja mulla oli pikkasen huono omatunto siitä, että kun häät on tulossa ja minä vaan niin kuin puhallan niskaa, että pitäisi kantta tehdä. Ja mä soitin Filipille, että onko taas edistynyt homma. Ja Eerika vastasi siihen ja Filipin puhelimeen. Ja mä sitten häneltä vähän pyytelin anteeksi, että mulla on kyllä pikkasen huono omatunto, kun mä nyt tätä kantaa, kun teillä on häätkin tulossa. Että ei se Filip varmaan ehdi. Sieltä tuli. Kyllä se ehtii. Minä hoidan järjestelyt. Ja mä totesin, että no niin, siinä ehti, että taitaa olla ihan kova mätsi tulla tästä. Että sovitaan teidän, kato nyt meidän Filipin perään. Se on täynnä luovuutta ja täynnä uusia ideoita ja muita. Ja aikataulut ja järjestys ja tämän tyyppiset asiat saattaa pikkasen vähän prakata, mutta nythän on sun hoidossa. Mä en rupea mitään sen kummemmin. Tässä Mikolta tuli niin hienot ohjeet avioliitolle. Te olette jo paljon kokeneita, ette ole ihan vasta alkajia näissä ihmisuuden asioissakaan, jotenka turhaa ruveta niin kuin opettamaan, mutta pitäkää toisistanne huolta. Ja mä lupaan meidän kuoron puolesta, että me luvataan olla teille edelleen perhe. Me ollaan teidän sukulaisia ja jos jossakin apua tarvitaan, niin we are there. Ja jos talkoita tarvitaan, niin jossakin tietyin ehdoin luvataan sitäkin. Mutta jos talkoot liittyy siihen teidän talon remonttiin, niin sitten en lupaa mitään. Että Jumalan siunausta teille ja olkoon teidän yhteinen elämänne siunattu myös kuoron puolella ja kuoron hallituksen puolesta. Kiitos siunausta.
Mä olen tässä sua varten, sua aina suojelen. Kun murhet koitaa, meitä voita, vierelläsi taistelen. Mä olen tässä empimatta, vaikka vuodet satuttaa. Jos sä tahdot, niin mä tahdon. Niin mä tahdon. Tartu käteen, niin mennään. Lennetään läpi vuosien. Tuulen lailla sinun kanssa. Kevyesti kuin höyhenet. Mä olen tässä sua varten, sua aina kuuntelen. Riitojen jälkeen keskellä arjen hymyillen sua suutelen. Mä olen tässä pelkäämättä heikkoutta ihmisen. Jos sä tahdot, niin mä tahdon. Niin mä tahdon. Tartu käteen, niin mennään. Lennetään läpi vuosien. Tuulen lailla sinun kanssa. Kevyesti kuin höyhenet. Sulje silmät, niin mennään. Lennetään yli vuorien. Samaan tahtiin sinun kanssa. Kevyesti kulkemaan. Sulje silmät, niin mennään. Lennetään yli vuorien. Saman tahtiin sinun kanssa. Sydämeni on luotu kulkemaan. Tartu käteen, niin mennään. Kiivetään yli alpien. Sinun tahtiin, sinun kanssa. Sydämeni on luotu kulkemaan. Aamuisin tiukemmin sinun takeruun. Enkä koskaan irti päästä, vaan olen aina sun. Se oli kaunista. Kiitos. Nyt päästään sitten tämän illan parhaimpaan kohtaan. Nimittäin hääpari leikkaa kakun. You can do it.
sanojani kuuletko ja tunnetko, miten sydän vapisee. Kaipaatko vielä syliäni, kaipaatko ja tahdotko sinne minne minä menen. Sinut minä haluan vaan siihen saakka kun ekaksi muututaan ja kauneus katoaa pois. Sinusta mä elämän saan. Ilman lempeä täällä ei jaksaiskaan. Ja roudassa yöni mun ois. Ja tyhjinä olisisin vaan päiväni ilman sinua. Katsotko vielä minua, sä katsotko näin roihuteen, niin kuin minä sinua. Uskotko minun sanojani, uskotko, kun kerron sen, miten kaipaan sinua. Sinut minä haluan vaan, siihen saakka kun ekaksi muututaan ja kauneus katoaa pois. Sinusta mä elämän saan, ilman lempeä täällä ei jaksaiskaan. Ja roudassa yöni mun ois, ja tyhjinä kolisisi vaan päiväni ilman sinua. Minä haluan vaan, siihen saakka kun ekaksi muututaan ja kauneus katoaa pois. Sinusta mä elämän saan, ilman lempeä täällä ei jaksaiskaan. Ja roudassa yöni mun ois, ja tyhjinä kolisisi vaan päiväni ilman sinua. Hyvä Selma, tarkkana. Harjoittelu. Hyvä Selma,